Tervetuloa uusimman Tupe-videon pariin. Edellisestä onkin hetki aikaa. Tänään olisi tarkoitus vähän testaa tämmöistä tuotetta, joka on mulla nyt täysin vieras. En ole itse asiassa edes avannut tätä putkiloa. Eli tällaisen firman kuin Flunatec Gun Care Kit. Ja täällä tulee mukana tällainen degreaser eli rasvanpoistaja ja sitten pinnoitusaine. Korkataan tää. Teköhän tää aukeaa. Tästä varmaan vaan noin. Aha, siellä on ensimmäinen purkki. Katsotaan, tämä on nyt tää gun coating. Ja tää on nyt se vähän niin kuin se biifi tässä, että tää on, ei ole niin kuin tavallinen aseöljy, tää on vaan aseen niin kuin pinnoitus. Ja tämän niin kuin idea on se, että aseen metalleissa, niin kuin muoveissa ja muualla, missä on tällaisia mikroskooppisia epätasaisuuksia, niin tämä pitäisi tasoittaa niitä. Eli tavallaan eräänlainen keraaminen pinnote. Ja tarkoitus olisi käyttää tätä sellaiseen aseeseen nyt, joka on aika tarkka siitä öljyämisestä. Ja etenkin sitä öljyä ei ole liikaa. Niin mä haluaisin tietää, että mitenhän tämä mahdollisesti toimii. Ja tällä videolla ei käydä ampumassa tai muuta, että ei sen pidemmälle päästä, mutta katsotaan miten tämä toimii ja miten sitä käytetään. Tämä on ainakin mikä on mun käsitys, miten sitä käytetään. No, täällä on lisää tavaraa. Jos me saadaan ne pois, siellä on puhdistusliina, joka on muuten aika tiukassa siellä. No niin. Okei. Tuubi on tyhjä. Täällä on tällainen varsin päteväoloinen mikrokuituliina. Ja sitten tämä degreaser. Saksaa ja englantia puhuu. Ja jotta tätä pinnoite voidaan laittaa, niin se aseen pintojen pitää olla puhtaita. Ja täällä voi käydä läpi koko aseen. Tämä on mun käsitys. Että jos sulla on vaikka muovinen tukki ja muuta tai mitä tahansa, että jos sulla on tupperware-ase, missä alla kerrotaan muovia ja näin, niin ei se varmaan ihan varsinaisesti ihan silkkaa muovia ole, mutta kuitenkin niin jotain komposiittia, ei metallia, sanotaan näin, niin sun pitäisi pystyä tällä tosiaan käsittelemään se koko ase. Alright. Mutta jotta se niin kuin toimii, niin totta kai se pitää olla puhdas ja etenkin niin kuin kaikki rasva pois. Alrighty. Laitetaan nämä sivuun ja otetaan täältä meidän potilas. Kyseessä on tällainen STP:n valmistama täysmetallinen ase, STP Sparta. Ja 5 tuuman piipulla ja kaliberissa 9x19. Tämä tosiaan on 1911 tyyppinen ase ja tarkemmin sanottuna Series 70. Ja kahvavarmisti ja sitten myöskin perinteinen luistin varmistus tossa. Ja tähän nyt on pieniä modauksia tähän aseeseen tehty. Liipasin on vaihdettu lyhyemmäksi. Mulla on aika lyhyet sormet, niin mä pääsen paremmin tuohon liipasimelle. Täällä Wilson kompatti. Liipasimen valmistaja mä oon vaihtanut ja sepittänyt sen sinne itse. Ja sitten myös johtuen myöskin tästä niin kuin sormen pituuden rajoitteesta, niin tämä lipavapautin on pidennetty ja sekin on Wilson kompat. Ja sitten on myöskin vaihdettu tällaiset erityisen kapeat
nämä kahvapalat. Nämä on teetetty ihan mittatilaistyönä tuolla Amerikan Yhdysvalloissa. Ja sitten tässä on myöskin tällainen Macwell tai lipaskaivon laajennusosa laitettu. Ja tähtäinpuolia on sen verran piristetty, että täällä on tyttären kynsilakkapullolla on käyty ja siellä on vihreitä. Vihreitä tosi jyväs, mulle toimii mun silmille hyvin. Lähdetään purkaa tätä asetta vähän sen ja katsotaan kuinka likainen se on. En ole hetkeen kyllä puhdistanut, että jonkun verran on tosiaan ammuttu. Se miten mä tykkään tämän tehdä ja muutenkin tämä koko video, niin tämä ei ole ohje, mä vaan näytän mitä mä teen. Ja mä tarviin 6-joukkolo avaimen, eli täällä ei ole edessä sellaista niinku perinteistä puslaa, mikä on esimerkiksi koltivalmistoaseissa, missä painetaan sitä eräänlaista nappia tuosta ja pyöräytetään se pusla ja se jousi tulee sitten tuolta ulos, vaan tässä se otetaan 6-joukkolo avaimella tuolta. Mutta mä tykkään itse ottaa tämä luistin ensin irti ja sitten vasta tehdä tuon homman. Ja niille, kenelle nämä 19-11 tyyppiset aseet on vieraita, niin tämä yläkerta lähtee tästä pois, kun me poistetaan tämä luistin takana pitävä mekanismi. Sillä on varmaan joku oma nimi, mutta mä en näitä suomenkielisiä termejä ihan hirveän hyvin hanskaa. Niin katsotaan miten tämä homma toimii. Tuossa näkyy tuollainen pikkainen kolone. Näkyy varmaan videollekin. Ja siihen koloseen mätsäävä jutska on tässä luistin lukitusnipukassa. Se otetaan vaan sieltä pois, jonka jälkeen sitten tuo yläkerta lähtee huitsiin. Ja sen jälkeen toi sivu pyöräytetään täältä tää. Pyöräytetään tämä irti. Toivottavasti se ei nyt pitkälle lennä. Noin. Sieltä tulee meidän jousi ulos. Jousen holkki. Täällä on ihan jonkinnäköiset rasvat ollut. Katsotaan vähän sitten miltä piippu näyttää. Jotta piippu tulee ulos, niin se vaatii, että toi nipukka tosta pyöräytetään eteen ja täältä tulee piippu. Tää on tämmönen niinku, mun mielestä kutsutaan, että tää on niin sanottu bull barrel. Ja verrattain puhtaalta kyllä näyttää. Vähän tulee sormiin jotain nokea kyllä, ruudin palojäämiä. Tältä näyttää täällä luistin sisällä. Täällä on pinnat mun toimesta kiillotettu, jotta toiminta olisi mahdollisimman sutjakkaa. Ja tuollahan on nallipiikki tai iskuri tuolla noin. Mä en tänne nyt hirveästi suihkuttele mitään aineita, koska mä en halua, että tonne sisälle menee mitään sköndää. Siitä ei ole ihan älyttömän kauan aikaa, kun mä oon tämän kaiken purkanut ja tuot sisältäkin puhdistanut. Ja täällähän on sitä, mihin vasara lyö tuolla. Jaha, ei kai siinä mitään. Otetaan täältä vähän degreaseria käyttöön ja katsotaan, laitan tuo alakerta vähäksi aikaa syrjää ja katsotaan miten tää lähtee toimii. Käytetään tässä vähän niinku tätä painovoimaa etuna, että
Tää lähtee tää kama valuu tonne. Täältä tulee aika mukavasti. Tää kauheasti houkutella. Noin. Ja rapsutellaan aika vähän. Rapsutellaan aika vähän sen sköndää veke pienemmällä päällä. Jos päästään tonne piipun pidäkkeisiin kunnolla käsiksi. Ja nämä pinnat nyt tietenkin mä haluan nää on noin liukupinnat, niin nämä mä haluan puhtaaksi, koska tähän mä haluan just sitä pinnotetta, jotta nämä osat luistaa. Tässä on erilaisia koulukuntia tämän tyyppisen aseen rasvaamisessa. Käytetään tällaista miehisen pinkkiä, putsasliinaa, nähdään, että irtoako tästä mitä. Mut mä kuulun siihen leiriin, että mä tykkään rasvata tämä aseen hyvin maltillisesti. Mun mielestä se toimii silloin parhaiten. Ja mulla on tämmöinen samantyyppinen, kyllähän sieltä tulee irtoa tavara, samantyyppinen mikrokuitiliina, mikä on kostutettu aseöljyllä, ja mä sillä käyn läpi noin pinnat, eli sen kummempaa öljyämistä aseeseen ei yleensä tehdä, koska mun mielestä se on osoittautunut kaikista tehokkaimmaksi tavaksi. Ja etenkin näissä Suomen olosuhteissa, missä meillä on väliin vähän pakkasta ja sellaista, niin se tuntuu toimivan. Ei tule mitään häröjä. Ja osittain nyt tämän takia tämä on aika simppeli puhdistaa, koska mä en ole lotrannut sen öljynkaan täällä ihan hirveän paljon. Katsotaan, jos me saataisiin tonne. Kyllä kieltää. On aika pontevaa tavaraa. Ja tästä niin kyllähän käsin tuntee, tää on tosi puhtaan oloinen. Täällä nyt sama juttu, että no niin kuin sellaisia mielenkiinnon kohteita, niin on tää ura täällä. Kumminkin puoleen asetta ja nämä pinnat. Koska täällä on nyt sit metallia vasten liikkuu. Kai siinä luulen, että mulla on tää degrease-osuus tehty. Ja tässä kohtaa me
Laitetaan vähän pumpulipuikot sivuun ja muut nämä puhdistushommelinit. Käydään eka näitä sisäpuoliin ja tässä vaiheessa me hylätään myöskin tää meidän likainen riepu. Aika paljon kyllä joo, toden totta, näennäisesti. Ja sitten me käytetään tätä mukana tullutta puhdasta. Eli aine levitetään, suihkutellaan söpösti ja sen jälkeen ylimääräiset kuivaillaan tuolla rätillä. Kokeillaan. Kyllä tuntuu aika sutjakkaalta. Ja selkeästi hasen pinta on jotain on jäänyt. Tuntuu kyllä jotenkin todella niin kuin liukkaalta. Joo. Alright. Semmonen tavara. Aika näyttää, että miten tulee kestää ja muuta ja miten niin kuin sit ampuminen ja näin, mutta kyllä mä väitän, että tässä on nyt niinku selkeä ero. Mä kyllä tunnen, kuinka mukavasti tää liikkuu. Alright, toivottavasti oli mielenkiintoinen video. Vaikuttaa hyvältä tuotteelta ja degreaseri myöskin oikein hyvä olos tavaraa ja iso pullo, täältä ei paljon mennyt. Tuntuu, että tää on ihan täynnä edelleen. Ja tätähän voi käyttää niin kuin muidenkin asioiden kuin aseiden pinnoittamiseen. Netistä varmaan löytyy lisää vinkkiä, että mitä kaikkea siinä voi tehdä. Mutta tämän pituinen tää on. Kiva kun katselit videon. Ei muuta kuin nähdään seuraavalla videolla. Kiitos.